karjalaiset tykätä tanssia. Monet jyskyjärveläiset hyvin muistata, kun klubilla piettii tanssi-iltoja tai tanssittiin silloin sotisia, ratikkoa, siputusta, shinkoa, krakoviakkoa, tapad ispani. Mistä ta konsane tanssit on tultu karjalaisiin kyliin, nyt on jykiä sanoa. Kai Jyskyjärvessä niitä tansseja tiettiin tai tanssittiin. Jyskyjärvessä aina on tanssittu tai tykätä tanssia. Da, tässä kun meillä on vanhoja naisia ja nuoria naisia, niin haluttiin tanssia. Meillä oli jo yksi kerta, siellä oli 25 naista. Oli oikein mukava. Me kertomaan Padespanin historiasta, kertomaan sotisin historiasta. Ja opastamme tyttöä, tuossa kun nyt tanssitaan, niin opastamme heidän kerran nämä tanssit. Projektin keksitti Raisa Rybakova ja Valentina Tarasova. Tanssiopettajana on Svetlana Nikolaeva. Pakkaiskuun lopussa Jyskyjärvessä oli pietty ensimmäinen tanssi-illatju. Silloin tanssia opastumaa kutsuttiin kyllä neitsysiä. Tytöt hyvällä mielellä katsottiin tai opastuttiin niitä tanssia tanssimaan. Padespan, shotisi, vals. Myö opastuma tanssimaan padespani, shotisia, valsia. Ensin oli vaikea, ei kaikki samassa onnistun. Siitä myö lisäksi harjoittelimme vielä koulussa. Nyt tanssimaan hyvin. Ensimmäisessä illatjussa pietettiin, jotta ruvetaan keräytymään joka kuukauden viimeisenä pietinchenä. Eli tulija kertaa jyskyjärveläiset keräytää klubilla tänä pietinchenä, 28. tuiskukuuta. Tällä kertoa kutsutaan vielä ei poikia. Anna Hyöki tietää, mitä tansseja tanssittiin heidän kylässä. Natalia Varabiiva, Trafima, viestit Karjala, Jyskyjärvestä.